Tää on niinku joulu keskellä kesää, kun paketteja vaan tullut, että äsken tuli kiertokankia ja nyt tuli tupsahti postista tämmönen paketti, eli varmasti edellinen oli kiertokankia, niin arvaatte varmaan mitä täällä on, mutta mäkään oon tosiaan aukaissut tätä aikaisemmin. Avaatapa tämä tässä kameralla. Jotkut on saattanut, jos olette seurannut Instagramia, niin nähäkin kuvat, että mitä täältä löytyy, mutta mä en oo tosiaan ite nähnyt livenä ollenkaan näitä vielä. Tähän paljastuu tutun näköisiä pinkkejä bokseja. Oh. Mitä täällä onkaan? Tuo tyhjä. Oh. Ainakin hyvin pakattu. Joo. Täällä lukee alkaa paljastumaan. Custom piston kitti. Compression height 26.2. Oho, patsi 88kin lukee vielä täällä. Joo, elikkä Amp 44 tulee customin männät nyt on tuohon meikä uuteen moottoriprojektiin, mistä mä uskallan avata. Olen ennen nähnyt omaa nimimerkkiä tuolla viivan tarjolla missään paketissa. Nyt on näköjään sekin nähty. No. Noniin, jännitys tiivistyy. Jumala. Joo, oikeesti meneekö matala tuo puristuskorkea näissä. Elikkä joo, tämmöset custom männät tuohon meikä uuteen projektiin, mitä en tosiaan, en ole ihan varma, onko mä sitä vielä ensimmäistä videota tehnyt silloin, kun tämä tulee pihalle vai ei, mutta siihen mä oon menossa. Mitä meillä täällä on? Meillä on 3 smidiä ja sitten näitä sisärenkaita ja tuolta mäntää tulee ja joo, toinen paketti. Tää menee varmaan männän tapit sitten. No niin, semmonen läjä sitä paljastui. Eli tämmöset custom männät, joita Amp 44 nykyään myös tekee. Nää on nyt 8.425 poraukselle. Nää on 3 litran kiertokangelle. Saa 40 mm veivillä, eli ei se normaali 135. Ja sitten näissä on oliko ne 5 mm syvät venttiilikolot ja puristussuhteena 14 suhde 1. Ja on tosiaan pitkä isku ja pitkä veivi. Tää on niin matala tämä päältä tästä näin, että näin männänrenkalle ei hirveästi nyt tilaa tässä näin, niin tänne erikoisuutena oli olikohan ne Hondan männänrenkaat, eli nämä männänrenkaat on päällimmäiset ohkaisemat, mitä Hemarin männänrenkaat normaalisti. Sitten on Hemarin öljyrenkaat sinne, että tämmöiset täältä tuli. Otapa mä vaihtaa kuvakulmaa ja katsotaan tarkemmin vielä. Jep, eli tämmöiset custom männät, kun tuo Amp 44 nykyään tarjoaa tämmössä vaihtoehtoa hyllytavaran männille, eli custom mäntiä. Ja ne on oikeastaan niin customit kuin pystyy männät olemaan, että ne on oikeastaan hirviästi edes mihinkä Hemarin omaan mäntään perustu.
Eli nämä on nyt tosiaan just siihen meikä M52 vapaariprojektiin, missä on se 300 heppaa tavoitteena. Ja siinä on tosiaan 3 metrin kiertokanki, kun 3 metrin kampura käytössä. Ja siinä halusin niitä 140 millisiä veiviä käyttää, koska se aina se pitempi veivi, niin se parantaa kankikulumaa, eli se pienentää männän kokemia kiihtyvyyksiä, mikä varsinkin korkealle kiertävässä moottorissa aika tärkeää. Ja sitten pienentää myös voimia, mitä mäntään kohdistuu silloin, kun se liikkuu. Ja kaiken mulle niin se on aina vaan plussaa se pitempi kiertokanki, mutta se tosiaan, varsinkin tuo pitkä isku sen 3 metrin kampuran kanssa, se tulee vähän ongelmaksi. Se tulee tosi ylös se kiertokanki siellä pytyssä. Se esimerkiksi normaalipuristeisen mäntin kanssa ei tulisi mitenkään mahdollista, koska tulee käytännössä jo tänne dekin tasalle se kiertokanki tämmöisellä 3 metrin kampuraa 140 millisellä pittuudella, niin sä et voi saada oikeastaan niin matalia puristuksia. Että nämä nyt kun tosiaan kun ne on 14:1 puristukset, niin se tulee mahdolliseksi, koska niin ne pekää aina kun tehdään tämmönen korkeapuristeinen mäntä, se näyttää melkein tältä, eli se on tämä keskellä on pattikoholla tuossa, ja sitten nämä reunat on vähän matalimpia, että ne otat tuonne kanteen kiinni, mutta tämä keskikohan patti, mikä nostaa puristuksia, niin se sitten mahdollistaa, että se mahtuu se kiertokanki. Ja täälläkin näkyy itse asiassa, kun pitää nyt vähän tehdä tilaa sille kiertokanteelle tuonne sisälle, että se mahtuu olemaan siellä, että ne on tosiaan erittäin kustomit nämä männät. Eli me voidaan ottaa tähän vaikka tuo M52 vakiomäntä vertailuun. Olisiko siinä, eli tää on tosiaan 10-puristeinen M52 P28 vakiomäntä ja tää on nyt tosiaan 14-puristeinen tuo uuden moottorin mäntä ja niin näkee, että niin tässä jo näkee, että miten paljon matalempi. Okei, no ei se nyt sillä niin hirveän paljon matalemmalta, mutta tosiaan niin huomattavasti se on pystynyt tekemään tämmöisestä aihiosta, niin mikä tämäkin on, niin, mutta tämähän käytännössä, kun se on se pidempi isku, niin se tulee tuo verran jo ylemmäksi sitten siellä ja sitten tuo 140 millinen kiertokanki, niin sekin vielä tuo tätä reilusti ylöspäin. Et se on varmaan suurin piirtein tämmönen ero siellä moottorissa, miten nämä tulee olemaan siellä. Eli tämä on tämä nyt pitäisi tulla tasaan dekin tasolle, eli se nyt jää nyt se tuon uhuen MLS-tiivisteen verran rakua tuohon kannen ja tämän männän väliin siinä. Se tässä onkohan se 0,7 milliä, että se on vähän hiina, että onko tämä rako tarpeeksi tässä, mutta se yleensä se puhutaan, että tässä on 0,1 milliä per 1000 kierrosta, mitä moottori kiertää. Todennäköisesti tämä tulee ainakin se 7,5 kiertämään, niin se on vähän ehkä timmi, mutta eiköhän se me tehdään tosi tiukka tästä moottorista, että ei pääse männät tällä heilumaan sun muuta, niin mä veikkaan ihan ok. Ja sitten tosiaan tähän on melko syväksi nämä venttiilit tänne oikeastaan. Nämäkin vähän veikkaa, että nämä on pikkusen ehkä matalat nämä venttiilikolot tässä, mutta tähän ei nyt oikeasti saa enää syvempiä, koska nämä tulee tähän ylempään männän rengasväliin niin jo rupeaa tulemaan liian lähelle. Että nytkin on aika rajalla, että onko tuo ok tuossa. Mutta semmoiset ne männät tosiaan on. Se no edelleenkin ne on ihan takomännät. Oikeastaan näkee täältä. Täällä on tämmönen tumma pinta jäänyt. Ei ole ihan täydellisesti joka kohdassa koneistettu. Jäänyt tonne tumma pinta tuohon. Eli tuohon oikeastaan kun se tehdään tää takomäntä, niin sehän lyö semmoisella juntataan silloin kun se kuumaa tämä billetti vai mikä se onkaan se möntti, mistä se taotaan. Niin se tosiaan juntataan sillä ja vetää se, millä se juntataan ylös sieltä, niin sitä jää tämmönen jälki, kun se on ollut kuumana ja se on vähän tuo alumiinipinta hapettunut ja se on juntattu. Että jos otetaan vaikka tämä on valumäntä sitten miten erinäköinen, että valumännässä on tommonen kiiltävä tuo valupinta tuolla sisällä ja sitten tosiaan takominta se on tuo, että joissakin ne tämä koneistaa kokonaan pois ja ne oikeastaan merkitystä, vaikka se vähän jättääkin vähemmällä koneistamisella pääsee, kun siellä on vähän puhasta pintaa jäljellä siellä. Mutta joo, tämmöiset takomennat tosiaan. Ja se, että miksi tähän nyt päädyttiin, niin otetaanpa, täällä on tosiaan tämä alkuperäinen suunnitelma mikä on, niin tässä jos vaikka verrataan tästä näin. Tätä taas koittaa kääntää paremmin tuohon kameralle. Mutta tässä tulee se ongelmaksi, jos katsotte tässä, niin näissä on
tässä N42 männässä on nämä männän renkaat aika pirun paljon niin korkeammalla, mitä tässä nyt tässä Custom männässä. Tai vaikka tässä on, niin, jos niin katsotte, niin nämä mitathan on aika lailla samanlaiset näissä. Mutta sitten tämä ylempi männänrengas tekee sen, että mä en saa lähellekään tarpeeksi syviä näistä venttiilikoloista. Tätä ei oikeastaan kärsi tästä syventää tätä venttiilikoloa enää ollenkaan. Ja se tosiaan saisi olla, että saadaan nostoa sen nokalle. Saisi olla useammat millin vielä matalempi nämä kolo tässä. Eli tämä alkaa vasta olla semmonen, mikä suurin piirtein alkaa toimia. Todennäköisesti joutuu vanoksen liikematkaa näilläkin mäillä rajoittamaan, että se ei ota tähän mäntään kiinni. Mutta tää on nyt oikeastaan niin syvä kuin tämmöisellä tupilla pystyypi. Tällä ei sitten, tosiaan kun tämä ylempi männänrengas väli on niin paljon korkeammalla tuolla, niin tämä ei olisi tullut toimimaan tämä ratkaisu. Mä saatan johonkin muuhun moottorille käyttää nämä, että pistetään P28-kampuran kanssa ja tämä pitkä veivi. Näillä saa muistaakseni joku 11-12 puristuksia, mutta se, että kun se on lyhyempi isku, tämä tulee matalemmaksi, niin nämä venttiilikolot, mitkä tässä on, niin riittää aivan mainiosti siihen tarkoitukseen. Käytetään nämä sitten johonkin muuhun projektiin. Ja toisekseen sitten mulla tuli semmonen epäilys, kun täällä on tämä kiertokanki, kun näissähän on näissä N42 männissä tämmönen V-mallinen tuo kohta, mikä tulee kiertokanki tuohon. Ja se vaatii tämmösen V-mallisen kiertokangen tuohon, että se menee tuohon. Ja sitten kun näitä jyrsittämään, että se mahtuu, niin tästä tuli tosi tommonen, kun täällä on tämä öljyreikä täällä päällä, niin tähän oikeasti jäi tosi vähän materiaalia tänne näin. Ja sitten kun meillä on pitkä isku ja korkeakin tämä moottori, niin se männän kiihtyvyysnopeus alkaa niin kovia, että se pelkästään ei tule se normaali alaspäin painava voima, vaan se vielä enemmän reppii tätä ylöskin päin tätä kiertokankia. Sitä, että tuleekohan tämä oikeasti kestävään tällä pitkällä iskulla ja tämmöisen korkeakieltäisessä moottorissa, niin mä voin se tosi paljon epäilyttämään. Niin sen takia mun nyt tulee ne, mikä oli ne Max Speeding Rodsin kiertokanget. Eli nämä tosiaan kiertokanget, ja näitä ei tarvitse oikeasti nyt muokata tähän setuppiin, että mä saadaan tähän suoraan passaamaan paikalleen sen kun nakataan tuonne sisälle. Missä mulla on ne satana männät? Jep, eli tää otetaan tuo männän tappinen. Otetaanpa tuonne sisälle. Noi, ihan kuulonen. Noniin. Elikkä tämmönen setuppi tosiaan tulee, niin tämä on pikkusen jytymän näköinen tuo äsken, että mulla tosiaan se, vaikka onkin vapaarimoottori, että ei ole sen voiman puolesta niin paljon rasitusta tässä näin, niin just tuon pitkän iskun ja kaiken muun takia mulla alkoi epäilyttää, että kestääkö sen. Niin tämä on nyt semmonen, että tämä kestää aivan takuu varmasti, että tämä hommataan takoo mäntä ja takoo kiertokankia ja muuta. Ja tämä nyt tosiaan, tämä olisi vielä vaatinut muokkausta, että tämä toimii aika paljonkin. Mutta tämä on nyt ne Bolt on setuppi. Nakataan vaan paikalleen, niin tämä tuo lohko porauttaa ylikokkoa, että saadaan paikalleen, mutta tämmönen oikein komian näköinen setuppi tuohon nyt tulee. Ja sitten tosiaan tässä on aika pienet nämä, mikä tämä on, männänrengasvälit mutta kun takoo mäntä ja ei ole ahdettu moottori, niin kyllä mä uskon, että tämä kapio männänrengasväli täällä kestää sen, mitä se tarvii kestää tuossa. Että en usko, että sen puolesta tulee ongelmaa tulemaan. Mutta vielä semmonen viesti, tämä video on sponsorilta, eli AMP44, että vaikka nämä nyt on saatavilla näitä custom mäntiä, niin sitä ehkä ainakaan jos ensimmäistä moottoria tehdään, niin ei ehkä kannata tehdä mitään custom mäntää, se vähän vaatii, että oikeasti tietää mitä on tekemässä, että osaa sanoa, että minkälaiset custom männät tarvii. Että jos on vaikka ensimmäistä ajettua M50 tekemästä ja etenkin jos on jotakin pensalaajia, niin ottaa sieltä vaan ne, oliko ne 8,5 vai 9 puristeiset niin ne M50 turbomännät ja lyö ne paikalle ja sillä selvä, että jos vaikka pensalaaja, että tuntuu, että vaikka 8 puristus on vähän matala ja haluat vaikka 9 puristukset, niin ei se oikeasti, se on niin pieni ero, että ihan turhaa mitään custom mäntää teettää sen takia, että oikeasti custom mäntä siinä vaiheessa vasta kun tietää oikeasti mitä on tekemässä ja tietää ne tavoitteensa on moottorisia. Yleensä varmaan monella sitten alkaa, että tarvitaan
ehkä enemmän nostoa nokaalle tai tämmöiset, mitä niissä normaalisti on matalat tämmöiset venttiilikolot niissä normaali AMP-4 männissä, että ne ei ehkä riitä, että haluaa syvempää venttiilikoloa ja sitten kun mennään vähän pidemmälle vai halutaan puristusuhdemuutoksia sun muuta. Mutta kumminkin, että kannattaa oikeasti harkita, että tarviiko niitä custom mäntiä, vaikka ne on saatavilla. Että mä ainakin sen verran itse näitä tehnyt, että luulen tietäväni mitä teen, niin uskaltaa speksatakin on jonkunnäköisiä tämmöisiä custom mäntiä, niin kuin nämä on. Ja ne on tosiaan just semmoset, mitä mä halusin, että ne vähän AMP4 epäili, että onnistuuko tämmöisiä edes tehdä, mutta hienostihan nämä onnistu, että oikein hyvän näköistä jälkeä. No ehkä ihan niin täydelliset on, mitä ne oli ne edelliset, mutta toki, että kun nämä custom männät, niin ne ei oikein pystynyt kaikkia näitä konnestuspetoja sun muuta oikein viimeisen päälle hieromaan kuntoon. Eli näkee, että nämä reunat ja nämä on kaikki niin viimeisen päälle ja plaki, mutta sitten kun nämä custom touchit, eli tätä kun madallettu ja syöt venttikolot, tätä näissä eikä ihan niin täydelliset on nämä konnestusjäljet täällä, mutta siinä ei oikeasti ole hölkäisen pölläisen mitään merkitystä, että onko tässä tämmönen pikkusen rumemman näköinen konnestusjälki, mitä tässä näin. Että se, että mihin hintaan näitä saa, niin ei niinku oikeasti jättää yhtään. Mutta edelleenkin tässä siellä täällä tuntuu tämmöisiä pieniä teräviä reunoja, mitkä ei se haittaa mitään, mutta mä varmaankin paperilla ja muulla pyyhkäsen niinku edellistäkin mä niistä pyyhin näistä näin, niin poisan ne. Mutta tämmöiset. Tässä kun vielä huvitsen tsekata painot, että ihan mielenkiintoista, kun nämä ei ole hyllytavaraa, vaan custom männät, niin tsekata, että paljon nämä painoeroja on tullut tämmöisessä selupissa. Elikkä, vaikka tuo ensimmäinen tuosta. 296. No niin, eli customimännällekin näköjään tuommoiset painot. Saanko mä tähän kuvaan nämä kaikki kerralla? Ei näitä nyt 5 tässä vaan, koska mulla on tuo moottorilohkovideo konnistukseen tässä vaiheessa ja 6 mäntä on siellä mallina, että näin saa se porrauksen ja se välyksen sopivaksi tehtyä, mutta 296 on pieni ja 295.1 on pieni, eli siis iso on tuo ja tuo on pieni, niin nehän mennään edelleenkin grammasissa, eli olen nähnyt isonkin valmistajan mäntiä, missä on paljon enemmän heittoa, mitä saattaa olla useampi ramma heittoa kuin JE ja semmoisessa männissä, että nämä tämmöiselle erikoiselle custom männille, jos on 0,9 rammaa heittoa näyttä välillä, niin ei ole pahaa ollenkaan, että näistä voisi periaatteessa ainakin näistä. Nämä on niin lähellä, että ei mitään, että näistä voisi ihan pikkusen ehkä ottaa sisäpuolelta jyrsästä tavaraa, niin saisi tasapaino. Että mä saan sen verran luotettavasti tällä punnittua, että mä uskallan näitä vähän tasapainottaakin. Verratapa huvikseen, mitä vakiomäntä painaa vielä. Elikkä tosiaan kun korkealle kertaa moottoriin tämä männän painokin ratkaisee oikeastaan aika paljon, että kestääkö se. Elikkä 325 rammaa, eli mitä se tekee? Se on 30 rammaa keviempiä, mitä tämä vakio valumäntä. Joo, niin on. Mitä tämä N42 mäntä sitten painaa? 290, eli 5 rammaa painavampi, mitä tämä N42 mäntä. Eli aika hyvin Okei, eli pieni jälkikorjaus, että miksi tämä N42 mäntä on sen paljon kevyempi, mitä nämä uudet AMP4 männät, eli mä en tiedä, hoksaatteko ehkä tästä näin. No, pistäpä tähän eli tämä on tämä N42, tämä männän tappi. Tämä on sitten tämän normaali M52 männän tappi. Tämä on aika paljon paksumpi ja pitempi, eli tämä on 20 mm, tämä on 22 mm. Ja sitten mitä tätä AMP44 männät käyttää, ne on tämmösiä kans 22 mm, mutta pitempiä vielä. Eli tässä on tosiaan tälle pitkälle männän tapille materiaalia tässä AMP4 männässä aika paljon enemmän mitä tässä N42 männässä pitää olla tälle pikkutapille. Eli näissä tapeissa on näin iso ero näiden mäntien välillä, niin tosiaan tämä vaatii aika paljon enemmän materiaalia. Tässä ideakin just, että tässä on nyt enemmän materiaalia tälle tapille
ottaa kiinni, niin se kestää voimaakin enemmän tämä mäntä. Huomattavasti enemmän mitä tämä mäntä kestää ikinä. Eli tämä selittää sen se painoero. Silti se on oikeastaan aika vähän, jos tästä tulee vaan 5 grammaa lisää painoa tähän männälle. Mutta joo, en mä oikeastaan keksi hirveästi muuta enää sanottavaa tälle videolle. Eli seuraavaksi hän pitäisi asentaa paikalleen nämä männät ja semmoista, mutta tosiaan, että Amp 44 vähän maksaa ekstraa, niin saa nykyään ihan custom mäntiäkin omilla mittoilla. Eli näytään olla hintoja sivulla, mutta siellä pistätte sähköpostia, jos on tarvittaa, voitte kysyä Amp 44 hintoja siitä. Sitten itse asiassa edellisen videon jälkeen on tullut muutakin niillä muistaakseni lisää valikoimat. Siellä on niinku M50 on ja M52 P28 ja muuta. Että niinku mitä mäntiä siihen meikä turbomoottoriin aikaisemmin ollut tarjolla niillä, niin nyt löytyy niitä M52 P28 takomäntiä niitä tarjolla siellä. Eli löytyy suoraan hyllystäkin paljon enemmän valikoimaa mitä aikaisemmin oli. Sitten oli ihan mielenkiintoinen, M50 löytyy myös 86 porauksella mäntiä, eli voi niin kunnolla porauttaa isommaksi ja saada vähän. Todennäköisesti jos on M52 P28 kampura ja sitten pistää tuon 86 porauksen, niin niillähän saa jo 2.9 iskutilavuoksi ilman sitä iskua parantamatta. Mielenkiintoiset männät nekin siinä mielessä, mutta semmoista. Se on edelleenkin siellä vielä se alennuskoodi, eli jos kirjaudutte sen Amp 44 sivulle ja käytätte sen alennuskoodin PATSI88, niin sillä saiko sillä 10% alennusta mäntäostoksista. Niin, semmonenkin se on tarjolla. Niin. Mutta eiköhän se tämä video ollut tässä, eli näin nyt oikeastaan just niin kuin sanoin, niin pyörätelläkin paperilla nämä reunat ja sitten varmaan kunhan se lohko tulee sieltä porauksesta, niin asennellaan nämä sitten paikalleen ja katsellaan männän rengasvälit ja semmoiset kohdalleen ja välykset. Niin se on seuraava videon aihe sitten siinä. Mutta joo, se oli siinä, niin odotellaan se lohko koneistuksesta ja jatketaan tätä projektia sitten.